No heippa kaikille. On tämänpäiväisen korttitulkinnan aika. Nyt ei taida taas näkyä yhtikäs mitään. Tämä on naisen voimapakka. Katja Frangen pakka, naisen voimapakka, jota me käytetään ensimmäiseksi. Ja sitten sen jälkeen meillä on tämä ihan perinteinen Rider-Waite tarotpakka käytössä. Ja sitten me lähdetään liikkeelle tämänpäiväiseen viestiin. Näillä korteilla. Toivottavasti teillä on ollut ihana viikko. Mikä on meidän tämänpäiväinen viesti? Korkein voima, valo, rakkaus. Mikä on meidän tämänpäiväinen viesti? Meidän iloksi, meidän valoksi. Meidän rakkaudeksi, opastukseksi, ohjaukseksi, neuvoksi ja meidän kaikkien korkeimmaksi parhaaksi. Kiitos. Kiitos, kiitos, kiitos. Siitä. Syksy on siellä meillä ensimmäisenä. Irti päästäminen. Päästä irti siitä, mikä ei palvele parastasi ja mitä et voi muuttaa. Anna elämän kuljettaa. Niinpä, sen kun osaisi. Siihen tarvitaan tätä rohkeutta. Seuraava kortti on soturitar. Vankkumaton usko totuuteen ja rohkea haavoittuvuus aikaansaavat ihmeitä. Joo. Ja sitten siellä on tasapainottaja. Harmonia. Elämän vastaparien keskeltä löytyy rauha ja harmonia. Sydämesi on puntarisi. Siinä on meille jo aikamoiset neuvot heti näissä ekoiskorteissa. Ja sitten siellä on tasapainottaja heti ekana. Oikeudenmukaisuuskortti tuli sieltä, kun me leikattiin pakka. Sitten otetaan lisätietoa. Mistä tässä on kyse? Lisätietoa tästä energiasta. Kiitos. Noin. Kattelen tonne noita vuoria samalla, kun mä sekoittelen. Siitä. Ylläri, ylläri, pylläri. Rakastavaiset. Mulla tuli sellainen olo, kun tuossa oli toi vastaparit-kortti, niin meinasin sanoa, että onkohan meillä on taas täällä. Sielläkin on vastaparit, kun siellä on ylipapitar seuraavaksi. Yin ja Yang. Niin meinasin sanoa, että onkohan meillä taas nyt sielukumppaneita koskeva tulkinta tulossa. Sitten siellä on voima. Sauvojen kasi. Siellä liikutaan jostain hämmennyksestä eteenpäin. Hyvä. Maljojen seiska. Joo. Miekkojen seiska. Lanttien kolmonen. Mä laitan nää sitten parempaan paikkaan teille. No niin, loistavaa. Tulevaisuuteen tää uusi. Ihanaa. Lanttien ässä. Ja todellakin. Kohtalon pyörä. Lanttien kuningas. Siinä se on se lanttien kuningas sen lanttien ässänsä kanssa. Ja oppiläksynä, ei mikään sen pienempi kuin torni. Ihana, lähdetään katsoa tätä läpi. No niin, täällä
tämä joku palaa nyt omaan vakaaseen tilaan. Tasapainottaja, harmonia, myrskyjen jälkeen. Sun elämässä on voinut olla jotain tosi mullistavia asioita. Sä oot käynyt paljon läpi. Ja joku teistä on myös siinä matkan varrellani löytänyt oman varjonsa. Tiedostanut sen. Ja se on voinut tapahtua jonkun toisen ihmisen kautta. Lanttien kolmonen rakastavaiset. Kumppanin kautta. Eli sä oot saattanut nyt tässä viime aikoina karsia itsestäsi kaikenlaisia vanhoja tapoja, toimia, vanhoja uskomusjärjestelmiä, jotain sellaista, mikä on ollut niin kuin liian jollain lailla niin kuin jäykkää, se sana tulee tähän. Tässä on jotain sun omien varjojen näyttäytymisestä sulle. Sä oot voinut kohdata niitä esimerkiksi, kun sä oot erityisen stressaantunut. Tai jossain tilanteessa, jossa sun on vaikka tosi vaikeeta luottaa ittees. Tai mitä tahansa. Se on meillä jokaisella erilaista. Sä saatat joutua vaikka käsittelemään sun omaa työriippuvuutta. Se voi olla mitä tahansa. Ja sitten täällä on niinku jotain sellaista, ylipapitar, maljojen seiska, miekkojen seiska, jotain niinku sen tyyppistä, että mä en halua tuntea tätä näin syvästi. Mä en halua tuntea näin älyttömän syvästi tätä. Ja joku teistä on ihan ehdottomasti puhdistamassa pois jotakin. Siellä on meillä irti päästämisen kortti. Jotakin, niin kuin mikä on tullut liian ihan niin kuin ylivoimaisen kontrolloivaksi. Ja mä haluan nyt päästä siitä vapaaksi. Ja se, mitä täällä on nyt ollut, niin siellä on ollut pysähtyneisyyttä. Ja nyt mä haluan päästä siitä vapaaksi. Ja sä saatat olla sun varjon kanssa tekemisissä. Et niinku kuinka sä reagoit siihen? Eli susta saattaa esimerkiksi nousta vihaa nyt tähän liittyen. Ehkä joku koittaa kontrolloida sua. Jonkun teistä kohdalla. Jollain teistä se ainakin on niin. Ja sä oot niin kuin tullut, miten mä sanoisin, nyt niin kuin siihen viimeiseen niin sanottuun pisaraan tämän asian kanssa. Ja tää on ikään kuin sitä, että no okei, siellä sä käännät selän jollekin tilanteelle, joka on saanut sut niin kuin liian siihen tilanteeseen on niin kuin tullut liikaa jännitettä. Ja tää vaatii sulta rohkeutta. Täällä on meidän soturitarkortti. Rohkeuden kortti. Ja meillä on tässä voima, joka on sitä nimenomaan myöskin. Tämä lanttien kuningas voi olla joskus negatiivisessa mielessä, eli käänteisenä, niin kuin liian sellainen
miten mä sanoisin, superfokusoitunut niin kuin erilaisiin prosesseihin, että on vain yksi tapa menestyä, on vain yksi tapa saavuttaa rakkaus, on vain yksi tapa. Ja jotenkin tämä energia on tässä vähän sen tyyppinen. Jotenkin ehkä jopa vähän painostava. Eli tässä on sun osalta ihan selkeästi jonkinlainen niin kuin ulos murtautumisen energia. Soturitar, voima, lanttien ässä, torni ja niin poispäin. On ulospääsyn aika. Ihan kun sä murtautuisit ulos jostain lasikatosta tai jotain sen tyyppistä. Ja tämä kaikki voi tapahtua ja olla ihan vaan sun omaa sisäistä prosessia. Eli tänne ei tarvitse välttämättä liittyä millään lailla mihinkään toiseen ihmiseen. Eli tämä voi olla ihan vaan sun omaa sisäistä keskustelua siitä, että jos jonkin jutun pitää olla jollain tietyllä tavalla, niin miksi sen muka pitää olla just niin? Jotain sen tyyppistä. Siellä on se keskustelu. Maljojen 7, sauvojen 8. Sitten kun meillä on toi ylipapitar tuolla, niin tää voi olla sun sisäistä omaa maailmaakin. Miksi tämän muka pitää olla just niin? Niin kuin sä sanot, että sen muka pitää just olla. Sä oot niinku jollain lailla paljon innovatiivisempi kuin mitä tää vähän jopa ahdistava energia on, mikä tässä sun niinku kentässä nyt tuntuu. Ja sä et välttämättä tykkää niinku yhtään tämän tyyppisestä semmoisesta niinku yksioikoisesta meiningistä. Joten tää voi aiheuttaa sussa jonkinlaista myrskyä, joka sitten tuo myös tullessaan jonkinlaisen helpotuksen tietenkin. Ja sä huomaat, että ei se todellakaan ole ainoa suunta, johon kulkea, eikä ainoa tapa. Ainoa tapa esimerkiksi elää. Ja sä haluut laajentua. Sä haluut laajentua. Sä haluut olla inspiroitunut. Ja sä oot tämän jälkeen inspiroitunut sun uudesta suunnasta. Uusi suunta tulee täältä. Pyörä pyörähtää nyt. Sun oma uudelleen syntymä. Jonkinlainen uudelleen syntymä. Ja tässä uudessa alussa, lanttien ässä, kohtalon pyörä, sä toteat, että ei sen oikeasti tarvi mennä tolla tavalla. Ja tää voi koskea rakkautta. Todellakin, tässä voi olla kyse rakkaudesta. Tämä voi koskea sun työtä, mitä tahansa sun elämän osa-aluetta, mitä tämä teema nyt koskettaakaan. Eli se, mitä sä käyt läpi tällä hetkellä, on se, että sä murtaudut ulos sellaisesta ajattelumallista, että on olemassa vaan yksi tapa. On olemassa vaan yksi keino. On vaan yksi tapa olla menestynyt. Tai kokea menestystä. On vaan yksi tapa olla hyvä kumppani. On vaan yksi tapa olla hyvä äiti. Koska se ei todellakaan ole totta. Ja se vaatii tätä rohkeutta. Tämä voi jollekin teistä ihan niin kuin näyttäytyä sun elämäsi ikään kuin sellaisena kokemuksena, että sä ikään kuin tuntisit itsesi murtautuvan ulos jostain luolasta tai vankilasta suunnilleen. Ja sä oot tavallaan niin kuin jälleen jonkin asian lähtöpisteessä, uuden totuuden löytämisen alkutekijöissä. Sä oot jälleen taas alussa, mutta vaan uudella tasolla alussa. Uuden totuuden kanssa. Okei, jos tämä ikään kuin alkoi jo kauan sitten, ja mä en halunnut tuntea sitä, mitä mä tunsin,
ja mä en halunnut joutua minkäänlaiseen loukkuun, niin sillä sä ikään kuin manifestoit itsellesi juuri tämän tyyppisen kokemuksen, olemalla peloissasi juurikin siitä, että sä kokisit juuri sellaisen kokemuksen. Eli me saatetaan joskus manifestoida itsellemme juurikin se asia, mitä me eniten pelätään, laittamalla meidän energia nimenomaan siihen pelkoon, sen sijaan, että me pyrittäisiin neutraaliin tilaan ja antauduttaisiin ja sallittaisiin. Eli nyt tässä on sitten se tilanne, että okei, no nyt mulla on sitten kokemus tällaisesta tilanteesta ja nyt tämän jälkeen mä todella oon voimaantuneempi. Ja nyt mä aion rakentaa jotakin ihan eri tavalla. Mä aion tehdä tämän homman nyt ihan eri tavalla ja mä oon tästä aivan valtavan innoissani. Tästä transformaatiosta ja muutoksesta. Sulla on saattanut olla esimerkiksi tosi vaikea aika sun oman parisuhteen kanssa. Ja sä oot saattanut ajatella, että sit mä en kyllä todellakaan luo koskaan mitään tällaista enää, jos mä koskaan enää saan uutta mahdollisuutta rakkaudessa. Ja jos mä saan, niin mä aion todella luoda ja tehdä jotain aivan eri tavalla. Ja tämähän tapahtuu sitten sen jälkeen, kun me ollaan ensin käyty esimerkiksi jonkun menneen parisuhteen jälkeen läpi se sen alkuvaikeus, se eron alkuvaikeus. Ja sitten me ollaan käyty se suuttumuksen vaihe läpi ja se, että mä en enää koskaan enää ole kenenkään kanssa ja niin edelleen ja niin edelleen. Kaiken sen jälkeen me saavutaan sitten vihdoin siihen neutraaliin paikkaan, tähän harmoniaan, jossa me niinku todetaan, että me tullaan siihen lopputulokseen, jos me halutaan todella luoda jotakin, mitä me rakastetaan. Jotakin, joka voimaannuttaa meitä. Eli missä ikinä kohtaa sä nyt oot tätä sun prosessia menossa, niin älä sulje sun tunteita. Älä tukahduta niitä. Se on vaiheittainen juttu. Tunne se suru, jos sä koet surua. Itke, oikeasti itke, jos sua itkettää. Se on tosi tärkeetä. Tunne vihaa, jos sä oot vihanen. Aitona, autenttisena oleminen on oikeasti voimakas luomisen työkalu. Ja sä pystyt tulemaan neutraaliksi koskien sitä, kuinka muut ihmiset myös toimii. Sä pystyt tulemaan neutraaliksi koskien sitä sun tilannetta ja silti sä pystyt tuntemaan sun tunteet. Se on ok. Mä saan tuntea näin. Mulla on lupa tuntea näin. Mä voin istua tämän tunteen kanssa, mutta mun ei tarvi jäädä siihen rypeämään lopuksi elämään. Enkä mä halua kääntää tätä tilanteeksi, jossa mä en ole aito sen asian suhteen niin, että musta tulee vaikka passiivis-aggressiivinen sit sen takia. Eli nyt sä luot uudelleen sun elämän. Sä manifestoit, luot tästä kokemuksen ja linjautumisen paikasta. Sellaisesta linjautumisen paikasta, jossa sä tiedät, että okei,
Joskus sun täytyy saada jotakin, mitä sä et halua, saadaksesi sen, mitä sä haluat. Ja tämä rakastavaiset kortin arkkienkeli, mä tykkään tästä. Tämä on niinku, tää on ihan sellainen energia mun mielestä, tässä tulee niinku sellainen olo, että hei, on aika uudelle valinnalle. On uuden päätöksenteon aika. Tämä on valinnan tekemisen kortti. On aika ottaa uusi askel Anttien ässä kohtalon pyörä. Ensimmäinen askel kohti uutta polkua. Liikettä, liikettä. Ja sä tuut tähän tilanteeseen niin kuin parantuneesta paikasta. Maadoittuneesta, vakaasta paikasta. Sä oot tullut sen myrskyn läpi. Ja me mennään laajennetuskattoon sitä, kun täällä on jokin sinulta todella paljon voimia vievä karmallinen suhde nyt vihdoinkin loppumassa. Ja se on näiden sun tekemien muutosten ansiota. Sen, että sä oot käynyt läpi näitä sun omia vanhoja toimintamalleja. Mutta mennään katsoa laajennetus vielä tätä teidän välistä dynamiikkaa, sinun ja tämän toisen ihmisen välistä dynamiikkaa enemmän, niin me saadaan sulle apuja tähän tilanteeseen. Eli te, joilla tämä resonoi, niin nähdään siellä. Tässä tämän videon alapuolella kuvausosiossa on linkki laajennettuun tulkintaan. Kun tässä oikeassa alakulmassa on se teksti, se plus muuta, niin sitä klikkaamalla sä pääset sinne kuvausosioon. Ja siellä on linkki laajennettuun tulkintaan, niin nähdään siellä. Ja kaikille teille muille, kiitos jos sä tykkäät tästä videosta. Kiitos jos sä tilaat tämän mun kanavan. Kiitos jos sä jaat tämän videon jollekin sellaiselle, jolle tästä voisi olla apua. Ja kaikkein suurin kiitos, niin kuin aina, sinulle ihana, ihana rakas valo siitä, että sinä olet siellä. Ja mä toivon valtavasti rakkautta, valtavasti valoa, ihania, ihania hetkiä teidän jokaisen viikonloppuun ja paljon terkkuja täältä Tromsan ihanista vuonoisista, jylhistä maisemista. Me kuullaan maanantaina taas. Moikka! Mm-hmm.